sotilaathan on yleensä aika jännittäviä ja pelottavia paikkoja, eikö vaan? No näin on, näin on. Luuletko, että vankilassa voi olla mitään hauskaa? No, todennäköisesti voi olla. Okei. No jaa, sä meet tonne punaiselle tuolille. Ja kun sä sanot hymy pyllyy, niin tilanne alkaa. Joo. Ootko valmis? Mä oon valmis. Oot sä hermona? Oon. Rauhoitut vaan ja lähet sinne. Ole hyvä. Joo. Noni. Hymy pyllyyn. Hei rakas. Miten menee? Ei, älä sano mitään, älä sano mitään. Mä tiedän. Sä et kuulu tänne. Oma perunaiseni. Nyt tässä kuitenkin kävi niin kuin kävi. Ja minun jo ihan juridisista syistä täytyy sinut, Jemina Aleksandra, pistää tästä firmasta vialle. Parempi se niin on. No, se parempi. Se toinen oli parempi. Se toinen syödään aina tässä hetken kuluttua tämmöiset kakaat. Mutta antaapi olla. Annetaan tässä Jeminalle kuitenkin vielä joutinenkin muistopuheen mahdollisuus. Sinulla varmaan siinä muutama sana oli, niin kuin tuolla saniteettitiloissa sanoitkin. Tämä antaa palaa nyt sitten vaan. Kiitoksia. Ei kestä. Hei, minä olen Mikko. Olin kesällä mummolassa. Silloin yöllä minulle tuli pisu. Äiti on kiva. Isä ajaa kuorma-autoa. Minun mummo on lihava. Osaan uida ilman kellukkeita. Siellä on kissa. Sen nimi on Musti. Se on musta. Sitten satoi vettä ja minä en mennyt ulos. Sitten minä menin ulos. Ukilla on tekohampaat. Loppu. Kuka haluaa kokeilla potanpitäjän taitojaan? Käsi ylös. Sinä. Mikä sun nimi on? Mervi. Mervi, mistä sä oot? Helsingistä. Helsingistä. Mun mielestä on ihana tavata ihminen, joka nauraa noin spontaanisti heti vaan. Sä naurat paljon sitten? Kyllä. Sukuvika. Ihan. Sukuvika? Kyllä, kyllä. Okei, onko sulla ystäviä täällä? Joo, on. Ne nauraa tuolla. Sukulaisia sitten. No ei ystäviä, että. Just joo. No mut mä kysyn sulta, haluutko sä vielä laittaa hymyn pyllyyn? No aina. Hymy pyllyy. Ai ei. Hirvittävä se episodi siinä. Joo, mutta siellä keskellä toria. Sehän oli törkeetä semmonen. Se oli ihan ennen. Ihan miten. Arvoisat työtoverit! Toverita kaikkiaan. Kauemmin säikkästi. Nyt se itse. Arvoisat työtoverit!
Kuka teistä tikkas mun takin napit kiinni? No eihän sitä nyt. Aina joskus elämässä sitä joutuu luopumaan arvostamastaan työntekijästä, josta on ajoittain tökerölläkin tavalla kiinni pitänyt. Siitä minä haluan nyt tässä mitä nöyrimmin pyytää anteeksi. Se on sori. Nyt tässä kuitenkin kävi niin kuin kävi. Ja minun jo ihan juridisista syistä täytyy sinut, Jemina Aleksandra, pistää tästä firmasta vialle. Parempi se niin on. No, se parempi. Se toinen oli parempi. Se toinen syödään tässä kulutus. Hetken kuluttua tämmöiset kakaat. Mutta antaapi olla. Annetaan tässä Jeminalle kuitenkin vielä joltinenkin muistopuheen mahdollisuus. Sinulla varmaan siinä muutama sana oli, niin kuin tuolla saniteettitiloissa sanoitkin. Tämä antaa palaa nyt sitten vaan. Kiitoksia. Ei kestä. Hei, minä olen Mikko. Olin kesällä mummolassa. Silloin yöllä minulle tuli pisu. Äiti on kiva. Isä ajaa kuorma-autoa. Minun mummo on lihava. Osaan uida ilman kellukkeita. Siellä on kissa. Sen nimi on Musti. Se on musta. Sitten satoi vettä ja minä en mennyt ulos. Sitten minä menin ulos. Ukilla on tekohampaat. Loppu. Aivan huikeeta. Ensin niinku täydellistä, totaalista, antautuista ja sitten, mitä tapahtui? No se on se iloinen perusluonne. Niin joo, että kun puheetkin pystytään pitämään ja kaikki, niin, mutta niin. Seurauksista ei sitten enää. Ei. Ne ei ole mun vastuulla enää. Ei ole sun vastuulla. Kiitos oikein paljon. Se oli hyvä suoritus.